Vivanko EM239. Pohjois-Savon poliisi ja Itä-Suomen aluehallintovirasto valvoivat alkoholin anniskelu- ja vähittäismyyntipaikkoja Pohjois-Savossa 3 päivänä lokakuun alussa. Valvonnan tuloksena tarkkailtiin 37 anniskeluravintolaa ja alkoholin vähittäismyyntipaikkaa. Röde Stereo Videomic. Pohjois-Savon poliisi ja Itä-Suomen aluehallintovirasto valvoivat alkoholin anniskelu- ja vähittäismyyntipaikkoja Pohjois-Savossa 3 päivänä lokakuun alussa. Valvonnan tuloksena tarkkailtiin 37 anniskeluravintolaa ja 14 alkoholin vähittäismyyntipaikkaa. Kameran oma mikrofoni. Pohjois-Savon poliisi ja Itä-Suomen aluehallintovirasto valvoivat alkoholin anniskelu- ja vähittäismyyntipaikkoja Pohjois-Savossa 3 päivänä lokakuun alussa. Valvonnan tuloksena tarkkailtiin 37 anniskeluravintolaa ja 14 alkoholin vähittäismyyntipaikkaa. Vivanko EM239. Röde Stereo Videomic. Kameran oma mikrofoni. Vivanko EM239. Röde Stereo Videomic. Kameran oma mikrofoni. Vivanko EM239. Röde Stereo Videomic. Kameran oma mikrofoni.